Ja morjesta kaikille, tänään uuden Fortti-videon pari haastevideota. Totta kai haastevideo luvassa. Fortnitea pelataan yllätys. Ja joo, tossa voi vaikka emottaa vähän. Ja no, mennään pelaa vaikka 1v1. Käydäänkö pikku läppäys, voidaan en tiedä, otetaanko teidän lämpää vai mennäänkö me suoraan tänne haastejakson pariin? No joo, haastejakso ehkä. Haastejakson ja soittolistalta te näette, laitan linkin tuohon videon alle ehkä, jos mä osaan. Mä en osaa tehdä sitten linkkiä videon alle. Mutta soittolistalta tulee kaikki jaksot. Illalla sitten live ehkä, jos on aikaa jos on aikaa ja jaksetaan, niin illalla live. Katsotaan vähän, jos me saatais vähän tilaajoita. Niin silleen live voidaan mennä vaikka OK, se tekee joku haaste. Mikä meidän haaste nyt on? Haasteena on vaan haasteena on vaan no mikä se voisi nyt olla? Tosin haaste mä en tiedä mikä haaste voisi olla hyvä. Muistakaa totta kai, jos me tänään saataisiin 2 tilaajaa meidän kanavalle, kattokaa kaikki hyvät videot, koska niin mitä enemmän me saadaan tilaajia, sitä enemmän me harkitaan liveä. Jos me saadaan 20 tilaajaa, niin me voidaan pitää tunnin live. Mutta jos me saadaan enemmän tilaajia, niin sitten saa luvan tulla 2H-livet. Joo, mutta otetaan junassa haaste. Mutta junassa haaste, jos se juna menee stormiin ja sinne tulee paljon porukkaa. No, me lähdetään suoraan junaan, koska siellä on se iso luutti. Mutta totta. Otetaanko lunajuutit haaste? Junan luutit haaste. Vaikka voitais ottaa. No sitähän mä just tarkoitin. Joo. Onni, pitäisikö meidänkin pistää se, kun me ollaan tubettajia, että jos meitä yrittää ättää, niin se ei toimi. No vois, koska meidän nimet näkyy. Mut eipä vielä niin isosti olla. No joo. Joo, eli meillä on tosiaan vielä silleen, että jos te haluatte äddää, niin mun nimi näkyy tossa. Mun nimi näkyy tossa, äddätkää jos tekee mieli. Ja joo. Ja mun nimi näkyy... YouTubessa näkyy loput. YouTubessa tosin näkyy loput. Elikkä siis jos haluatte seurata tätä meidän jaksoja ja näitä, niin siellä on toi soittolissa, niin sieltä näkyy kaikki meidän jaksot. Jep. Ja vaikkei edes soittolistaa tehtäisi, niin se ei haittaa nimittäin. Nauttikaa vaan videoista. Mennään videoon. No niin, ollaan matsissa ja tosiaan ländetään tonne noin, koska tuolla on juna ja me saadaan sen luutit. Ländetään johonkin tähän asti, koska se juna tulee johonkin tähän. Voi vitsi, me saatiin surkea ländi junaan. Mä en saanut. Ei me saatu. Kato, se hidastuu tossa, niin me päästään jo suoraan. Mut sitten kaikki muutkin pääsee. Ei kukaan uskalla. Hei Onni, anna mäkin otan jotain luuttia. Otan nää. Sä annat mulle niinku 1 chestin luuttia ja sitten sä ite otat 3 chestiä. Erittäin reilu kaveri. No tosi. En mä sille voi, että täällä on vaan 4 ja mä otan ihan vahingossa. No, yksi on se mulle. No, tää on hyvä. Tää se on tää hyvä. Mä voin ottaa tää hack chesti.
et sä otu sitä kokonaan, se tulee vaikka mitä luuttiin. Koska tää yksi sattuu meillä molemmille. Kato, jos mä koitan buildaaminen ei auta. Kun ei pysty. Et sit on niin oikeesti kämää. Haittaaks vaikka Matin myyttisen rifle? Hei täällä Urho, hyppää tässä juna-asemalla. Tää oli junassa. Eikö, mitä mä teen? Ammut sitä kun sulla on. Tule! Mihin? Tajuatko sä? Tossa on kivan väris shotguni, harmaa shotguni, mutta kun ei saada ottaa, niin ei oteta. Me saatiin vaan ottaa junassa, koska täällä oli vain junahasta. Mut sieltä ja heiltä ei saa ottaa pelaajat, mutta aseita ei saa. Tossa on siis se mun mytikki. Ja no, mulla ei oo sillä oikein mitenkään hyvä posti. Urho. Onni tarvii sä minei. En. No ota tosta pari. Mulla on yhteensä 3 miniä. Eikö et sen tammu sinne koota? Käydään kattoo onks täällä. Ai niin on, mutta täällä on salari. Käydäänkö luuttaa saa? Ai niin joo, mutta eihän me salariskaan saada mitään ottaa, mutta me voidaan luuttaa. Ei me voida luuttaa sitä, me ei voida ottaa sieltä mitään, mutta me voidaan avaa se. En tiedä, jos siellä on käyty jo. En usko. Täällä voi olla kämppääjiä. Oota, mikä se oli, että sen sai auki? Täällä. Siinä piti ehkä olla jotain bommeja, en oo varma. Ei siinä kyllä tarvinnut. Eikö se piti olla jotenkin täällä. Tästä! Urho, tästä! Voinko mä ottaa ton? Eikö oota? Voinko mä... Onni, älä pölli kaikkea. Mulle osake. Voi me kuitenkaan saada ottaa näitä. Joo. Mut tosin hiilit saadaan ottaa. Vai saadaanko? Hiilit saadaan, joo. Näistä kivistä tulee ihan hyvin matkuskuu meille. Mehän tiedetään Onninkaan tää salapaikka helposti. Onni! No. Onks sul raksaa? Ei, mulla on vaan 15 puuta ja sit mulla on vaan 180 kiveä ja mulla on 45 Onni! Mulla on 202 kiveä, 422 metallia ja 5 puuta. Mä en tiedä mistä mä metallit on saanut. No varmaan tätä junasta. No joo. Se on kyllä niin totta. Oikeesti vaikka mulla on oikeesti hyvä laatu koneella, niin niin joo, se voi olla, että mulla pyörii se click-hämppi tai joku semmonen. Voi olla, että sekin pyörii, niin sekin voi olla se ongelma, että minkä takia tää ei oo tai näytä parasta laatuansa tää kone, mutta on pahoillani tämmösen 500 koneeseen, tämmöseen ei ihan tykkikoneeseen, ei oikein resoluutio. Miten mä voin menettää hiiliä, koska mä haluan kokeilla yhteystyä? Eikö, älä. Ei glitchit ei toimi, ne on huijausta. Ai se, että sä menet sen sisälle sen, kun täällä on niitä juttuja, minkä sisällä, niitä laamoja, minkä sisällä voi ja ne hiilausia. No ei sun tarvii, hetkinen. Odotetaan vaan stormia. Ei, se vaan antaa joku 5 tai 1 heti se. Niin, no, mutta kun stormi tikkaakin ykköstä. Niin, mut sit kun se... No niin, ja siellä olisi toinen juna, missä hack chestia varastetaan. Ei se ole... Hei, tuolla bensasemalla on joku. Joo, kyllä mä näen.
Älä ammu, Onni, hyvä ihminen, kun... Kai sä tajusit, mitä sä teit. Ei se riiputtaa. Mä tiedän, mutta hakkaa nyt näitä matskuja. Jäi. Harmi vaan, ettei saada luuttaa. Tapoit sä just sen? Täällä oli mulle mytik laasemiakka. Mut sä et saa ottaa! Ei niin! Kato mitä luuttia täällä olisi ollut. Droppa meillä. kaikki! Auta! Vitsi Onni, auta! Täällä olisi ollut oikeesti, tajut sä Niin mä sanoin just, mä vahingossa. Oota! Kiva, tää on violetti lasermiakka. Juu. Oota, mä kokeilen pystyykö tehdä niitä iskuja. Ei pysty. Joo, mutta no. Se on varmaan paras miakka, mutta no ei voida ottaa niitä GG. Pitäisikö mennä haastaa noi tyypit? No ei tässä varmaan... En mä usko, kun ei me kuitenkaan voida saada enää mitään. Et sä nyt oikeesti mene haastaa niitä! Joo. Mene. No niin mä näytän. Jäi, mä tapoin. Jäi, kokonainen tiimi jäi, mä tapoin. Ei tälläkin ois ollut voi. Miksi näillä on näin hyvää luuttia? Tuu kattoo oikeesti. En mä nyt tule, kun mä tiedän. Nää haasteet on liian vaikeita. Totta kai heti kun me tehdään tätä haastetta, niin totta kai sieltä tulee. Seuraavaksi voitais tehdä arvaa luutit haaste. Kommentoikaa mikä haaste seuraavaksi. Mä en tiedä, jos me tehdään nää kyllä on tehty lapsille, niin mä en tiedä voiko nää kommentoida silloin. Tää mytikki on ihan sairaan hyvä. Mä oon kyrein täällä mytikillä. Me mennään ja jatkos ländetään tohon junalle. Ja sieltä käydään mulle hakee tää mytikki, koska mä oon hyvä tällä mytikillä. Onni! Tuu tänne, jos sä haluut raksaa. Onni, missä oot? Täällä jäi koko tiimi taas. Ei, miksi koko ajan näin hyvää luuttia? Tai otetaan vaikka vihuluutit haaste. Saa nähdä mikä haaste seuraavaksi maksetaan. Mä tapoin aika vähällä HP. Katsotaan sieltä yhdeltä sieltä, kun mä tapoin sen yhden, mihin mä tapoin sen. Ai. Hei, et sä... Jättäkää mut rauhaa, tänne tulee koko ajan lisää ja lisää tyyppejä. Nyt se on hyvä, sä saat tappoja. Jäi. Ihan ei kyllä actionia tällä videolla saa olla, kyllä actionia saa olla. Jäi taas. Joo, sulla on niinkö... Onni, sulla on 6 Joo, sulla on action video, mulla ei oo. Oi, kato mitä luuttia täälläkin ois ollut. No täällä on vielä enemmän parempaa luuttia, koska... Arvaan niinkö paljon. Täällä on ihan huolella raksaa on, niin tuu tänne. Täällä on oikeesti ihan pirusti raksaa. Mulla on paljon raksaa. Tälläkin oli mytikko lasermekka. Siis tuntuu vähän niinkö, että toi on niinkö vaikea muitten saada paitsi meidän. Hetkonen. Tyyppi. Mä vahingosuin sen nimen, mä vahingosotin kultaisen aseen maasta, sen mikä sullakin on, minkä sä sait sulasta. Ei mulla oo kultaista. Se kultainen vähän niinku se nippu. Ei tää ole sniperi. No vähän niinku DMR tai sellainen. Tää on niinku rifle. DMR. Tää on rifle minkä mä saan. DMR. Niinku Omegan mä oon koko ajan siitä katsotaan fiittiä. Tehdäänkö tästä voittaa?
Tehdäänkö me voitto? Tää junahaaste on silleen ekalla. Mä laitan vaan radion. Sori, pahoittelut, jos te haluatte kuunnella radiota. Laitoin radion kiinni, kun peli pätkii niin pirusti, että radiokin pätkii. Pitäisikö me mennä saarelle, vai jos me tehdään tästä voittoliekon? Niin, mutta sieltä saa mytik pislan. Joo, mutta jos sä me ollaan lähellä voittoa tänne. Tajuutko sieltä saa pislan? Niin pelkän pislan, mutta kun me ollaan niin lähellä voittoa tänne. Mennään tonne missä ammutaan. Nää voi olla hyviä. Lisätään aikaa, mä luulen, että se on. Olla. Tule. Ei tästä tule mitään. On sul haulikko. Ei, täällä olisi niin hyvä luutti oikein. Joo, täällä lois. Miksi karma hakkaa meitä näin sulkuun? En mä jaksa. Sulla ei ois haulikko, mulla on vihreä haulikko. Mulla on vihreä pisla ja myyttinen rifle. Ja mä oon saanut täällä myyttisen rifleellä mun kaikki tapot. Mä en edes tarvitse tätä pislaa, mutta mä pidän. Anja, mutta nyt jos me kuollaan ja sä reboottaat, niin saaks mä edes käyttää sitä pislaa? Jäi. Saaks mä käyttää sitä pislaa siitä autosta? Ei mä kuolin! Se auttaa tupausta, mä tapoin se tiimikaveri. No, älä liiku, jos sä liikut, niin mä en pelasta sua. No, älä! Teen tuplavoksin. Voitko sä lipua pelosta, ei sun ois runtoon. No joo, 380 roksa. Jos sä... mä annan sulle minin tän reva. Onko sulla minei? Mulla on jo. No voit sä antaa mulle vähän puuta siitä hyvästä, että mä revasin. Tai oota, jos sä haluut, niin sä voit myös ottaa... En mä tarvitse enää. Mut onko sulla jukas vielä niin kyllä mulle vaikka tjuk-tjuki? On, no 10. Just sulle me sopii vasta melkein. Ei täällä saa mulla mitään. No sai sulle ainakin jotain. Et kuole ainakaan heti. Mut mä tapoin sen yhden tiimikaverin jonne. Mutta... Otetaan tuon lentoon. Mulla on näppiksellä hyvä aini. Oikeastaan vaan näyttää. Hei, mä pääsin täällä sisään. Enää. Mä tapan tän. Hei, mä tapan tän. Täällä on sullekin onnea. Hyvä. 8 jälleen. Tästä tehty. Niin miten sulla on 9 tappoa? Älä kysy. Tästä tulee ehkä voi. Niin no on, niin vaan pöllii mun tappoja. No silloin kun muistatko kun mä sain silloin hyvää luuttia, niin mä tapoin ne kaikki sieltä. Sä olit alueella, mä jäin tappeleen ja mä olin ihan sikalla ja mä siitä tapoin ne kaikki. Sen takia mulla on 9. Se on mun killi. Se on mun killi. Ei killeillä ole väliä vaan nyt täällä voitolla. Ei, mut kun mäkin haluun actionia. Mäkin haluun actionia videoita. Onko sun pakko äänkeä joka vitsin paikkaa vitsin sikki? No okei, tapas sit toi ihan sama. Älä äänkeä joka ikiseen paikkaan, kun ei tässä ole mitään järkeä. Näin oli niin hyvä hauska. Tapa seuraava. No. Ei mä tapan. Se oli mun. Joo. Mä luulen, että sä tapoit jotain muuta, kun sä katsoit vaan. Vai sä tapoit sitä? En mä vielä tappanut sitä, oota. Mä tiedän. Oota, älä. Noin vihdoinkin. Mä tiedän, mulla on vähän huono aimi. Mulla on ohjaimella reflaksin. Te voitte ilman vuonna, niin mä voin tuossa jonkaan niin. Tuu kattoon! Mä oon mikä tää on? Haulikko. Ei oo, mut et saa ottaa kantoa, et edes kokeilla. Mä otan hiiliä tästä vaan kantoon. No joo, ota. Sulla on niinku tuplasti enemmän killejä kuin mulla.
Se, kaikki tietää, että sä oot silti hyvää. Ei niissä skilleissä ole mitään väliä, vaan voittaa, vaan sä tiedät. Tuo auto kuitenkin. Vittu, kun tuolla olisi toi liiga laite. Sitä ei saa ottaa sitä Ei, mut Kela, pitäisikö vaan käydä ottaa toi miakka ja sitten droppaa se junaa ja sitten joku ottaa sen, niin sitten me käydään junasta tappaan se. Mennään mieluummin alueelle. Tää on kuitenkin top 3. HP-mopostuntin sijaan HP-autostuntti. HP-autostuntti! Okei. Jätetään vaan tää auto tähän. Eikö, älä hyppää pois. Älä hyppää pois, kun ollaan vaan tässä. Venä, otetaan vaan tässä, että porukka tulee. Otetaan tässä, että porukka tulee. Kyllä mä ehkä voitto tästä. Oota. Venä, mä haluan nopeuttaa mä haluan ottaa nopein mun myyttisen käteen noin. Täällä on kalkille. En mä näe ketään. Hei, tuolla on mutu. Jep, äkkiä aja. Ne tietää, että me ollaan täällä. Mihin mä ajan? Sinne. Ne on sit tuolla. Sinne. Nyt hyppää pois. Anna mulle hiiliä. Joo, mä annan. Se on top 2. Me otetaan voitto tästä. Hyvä voittaa videolle. Onko sulla isoa? Ei. Koska mullakin on vain 45. Mulla on 10 miniä. Mulla on 2. Ei täskö mulle vähän? Riittää. Eikö et droppaa? Ei kannata olla reuna, koska ne voi ampua sut siitä helposti. Joo, mutta kun ei täällä ole kuin yksi äijä meidän lisäksi. No joo, totta mennään. Tiedätkö minkä takia mä droppasin sulle läjäminei? Droppaa mulle, mä otan simppaa siinä. Mä voin droppaa sulle yhden, koska siinä oli vaan 2. Joo. Mä katsoin tuota bottia, että se on... Ja pitäisikö esittää botteja ja voittaa peli? Ei, mut ei se oo... Mut oota on, niin se ei oo mahdollista. Me ei pelata ohjaimella, niin me ei voida kävellä. Niin, kun tietokone on tosi vaikea kävellä sillä. Ei pysty kävelemään. Ei, leikannut ohjaimella vaan pystyy. Okei. Rautu. Heitetäänkö simppaa? Varo. Me tehtiin! Come on! Nyt me voitto meidän videolla! Let's go! Mä en edittaa. No hei, tää video oli siinä. Muistakaa tykkää, tilaa. Ja se ois moro! Joo, moro! Muista tykätä ja tilata muuten meidän kanava. Tai no, meillä on eri kanavat. Onni voi kertoa, että meidän kanava, mun kanava on Esko YT _Verthan. Ja käy tsiikaa ihan kunnon videoita. Mutta se ois morjens!